Pitäisi nyt seuraavaksi tuolla Suzukilla, Suzuki PV:llä ajaa mökille. Ja mä kerkisin törkkäämään sen tuohon pihalle ja sitten tulikin kauhea sadekuuro. Ja nyt on penkki aivan märkä ja mä en vittis housujani kastella tähän. Miten täällä on näin tämmönen sateinen keli? Hyi vitsi, tää on ikävä kun on märkä penkki. Jotenkin on niin tuttuu hommaa tää PV:n polkeminen tämmöisellä märällä kelillä käyntiin. Mulla olikin bensahana kiinni. Eli, pahoittelut jos ette näe videosta yhtään mitään. Täällä sataa vettä aika paljon. Ja mun pitäis ajaa PV:llä mökille. Mikäs tässä? En oo tänä kesänä muuten vielä juuri vesisateessa ajellut, mutta nyt PV:n kanssa tehdään poikkeussääntöä. Ei oo ehkä pitänyt nousta kuvaileen, kun nyt taas on penkki ihan märkä. PV onneksi kuljettaa aika luotettavasti. Pitäis varmaan vaihtaa vähän isompi eturatas tänne, kun tää huutaa aika paljon. Nytkö se sade sit loppukin, eli jos mä oisin ottanut niinku 3-4 minuuttia pidempään, niin oisin päässyt ihan kuivana mökille. Tää on kyllä välillä, tää Suomen kesä on välillä tämmönen täynnä yllätyksiä, eli ensin saattaa tulla sadekuuro ja sit kun äkkiä ajaa mökille, että pääsis suhteellisen kuivana perille ennen kuin sade yltyy, niin sit se sade loppuukin heti kun oot kastunut totaalisesti. Eli ei mennyt taas kyllä kovin hyvin. Tää on kyllä hieno fiilis, kun pääsee pitkästä aikaa oikeesti ajelemaan tänne mökkimaisemiin. Että toki mulla alkaa olla jo vähän ehkä liian paljon ikää tähän mopoilutouhuun, niin silti ei se poista sitä tosiasiaa, että hauskaa hommaahan tää on. Nythän se mopo toimiikin ihan hyvin. Ei siinä ole kyllä mitään ongelmaa enää. 5x5.